Morjens. Nyt on ennakkoraivuuhommat tehtynä ja hypättiinkin sitten taimikon hoitoon. Tässä on kuusen taimikko, mikä on työkaverin kanssa joskus tehty perkaus aikanaan ja nyt on sitten taimikon vuoro. Kuusikko on kasvanut kovasti ja jonkun verran on tullut vesakkoa sinne ja sekaan, mikä täytyy ottaa pois ja samalla harvennella tätä kuusikkoa. Tästä reunasta jo vaan aloittelin ei tuu sahausvideo ollenkaan, kuvataan pelkästään kännykällä, kun edellistä tehdessäni, taikka olin jo kuvaillut niin kypärästä petti noin teippaukset ja kamera putosi mettää ja no onneksi mä löysin sen. Onneksi minä löysin sen kun aikansa haeskeli. Täytyy koittaa saada tän näköistä pusikkoa täällä on vastassa. Ja ton näköistä siitä tulee sitten, kun saadaan valmiiksi. Aho. Niin täytyy ensi viikoksi saada kamera kypärään kiinni. Niin saa tehdä vähän vilminpätkää täältäkin. Huhhuh. Hikinen keli on. Siinä riittää. Mutta. Perjantai ehtoopäivä. Mä tässä vielä vähän aika sahailen, sitten lähdetään viikonlopun viettoon. Ja tuosta täytyy näyttää Mati. En tiedä, monelta jäisi pystyyn ja ottaisi pienempiä ympäriltä, mutta otin tommosen reuhun pois, niin sai tilaa tähän näille pienemmille. Ja. Oho, ei täällä on huono kuvata tän puhelimen kanssa täällä pusikossa, mutta tämmöstä hommaa nyt. Joo, ei mitään. Viikonloppuja kaikille. Palataan ensi viikolla asiaan. Koitetaan tehdä vähän sahuvideoa tästä. Jonkinmoinen pätkä. Ja. Sitten heittäkääs, ketkä nyt kattelee, niin minkä mittaisia videoita olisi hyvä tehdä. Helposti venyy nää, kun tosta rupee sahailee ja kamera käy kypärässä, niin se tulee aika pitkiä pätkiä ja mulla on vähän onnettomat nuo editointisysteemit, niin. Tehdäänkö vartin mittaisia, puoli tuntia, tunti, minkä mittaista videoa jaksaa porukka katsella tämmöstä ryteikö siivoamista. Niin. Mutta ei mitään, lyödään vielä 555 vähäksi aikaa laulaa ja lähdetään sitten viikonlopun viettoon. Katellaan ensi viikolla. Se on moro.